No niin, oikein hyvää torstaita kaikille kanavan katsojille ja kiitos siitä, että tilaajia on tullut lisää muutamia. Kyllä se aina piristää mieltä. Mutta joo, itse asiaan toi Asikkalan taksimurha, niin kyllä se on aivan käsittämätöntä. Siis mitä voi liikkua ihmisen päässä? Tilaat taksin ja sitten murhaat naisen. Siis tää taas niinku osoittaa justiin tän, että mikä on niinku taksien asema. Muistetaan nää Lahden Kovasen juttu myös, mikä oli nuori opiskelija ja tässäkin tapauksessa erittäin nuori naisen alku murhataan raa'alla tavalla Päijät-Hämeen Asikkalassa. Kyllä täytyy ihmetellä, kyllä täytyy olla niin sairas ja tommonen kaveri, niin ei muuta kuin loppu iäks vaan johonkin hoitolaitokseen ilman mahdollisuutta mihinkään koevapauteen tai muuta. Kyllä tää on niinku se, mitä pitää tehdä. Tommonen ihminen ei ikinä parane, ketä tekee henkirikoksen tai edes suunnittelee sitä, niin kyllä se on semmonen homma taas, että toi pistää taas vähän miettimään niinku tätä hommaa, että kuka niitä takseja uskaltaa kohta tilata. Onko takseilla enää töitä kohta? Tapaus on semmonen, että kyllä musta tuntuu, että moni jättää varsinkin nuoret varmaan nyt, niin kuin toi, niitä naispuolisia koskettaa, niin varmaan jättää noi taksin hommat. Jos ovat miettineet, että alkaa tekemään, niin sitten varmaan ne haaveet kaatuu. Tai sitten jos ovat taksissa jo töissä, niin siitähän varmaan tulee niinku semmoisia traumoja, että saikkuhan siitä varmaan heilahtaa. Toi voi olla niinku henkisesti toi on kova pala. Ja miksi tämmöstä tapahtuu? No musta tuntuu, että tässä nyt ei ole siitä kyse, että olisi joku taksiviha. Tai semmonen, että vihattaisi sen takia. Riistetään henki. Mä vähän epäilen, että tässä on jotain sellaista tässä hommassa, että niinku mikä on ollut sen tekijän kannalta niin aika kauheata, että ymmärtääkö se. No kyllä se varmaan ymmärtää tekonsa, että en mä nyt usko, että se on missään. Koska jos on kerran taksin pystynyt tilaamaan, niin ei kovin sekaisin voi olla. Niin kuin sekaisessa tilassa silleen voi olla. Kyllä se sekaisissa kaveri on. Mut se, tää on Suomessa, niin tää on kyllä kumma, että sitä apua ei niinku siihen mielenterveyteen ja muuhun löydy. Aina puhutaan. Ja sitten kun on jotain tapahtunut, niin olis pitänyt. Tai suunnataan. Sen jälkeen tulee puheita, että suunnataan jotain rahaa ja tukea johonkin, ettei enää tapahdu. Mutta sehän on aivan skeidaa. Siis tämähän on yhtä tivolia ja näyttämöä koko tää homma. Ei se siitä muutu miksikään. Eikä ne resurssit, niin ei ne riitä. Ei ne riitä. Sitten vankilat kuormittuu, hoitajat kuormittuu, tommosia hulluja joudutaan hoitamaan. Vankiloihin joudutaan palkkaamaan lisää turvamiehiä, kun ei ne uskalla enää ne
vanginvartijat ja muut, niin sinne joudutaan vielä joku korkeampi kaveri palkkaamaan. Koska nehän voi tappaa ne vartijat. Tämmönenkin kaveri, niin ei tiedä mitä siinä, tai eikä se tolla mitään voita. Jos siinä nyt vaikka oli jotain sellaista, että se sit yllätty, kun sinne menikin nuori tommonen nainen, niin sit siinä vaiheessa silloin voinutkin tulla jotain muuta mieleen. Eihän näistä hulluista tiedä. Se on siinä vaiheessa voinut päättää ehkä sen, että nyt tuolta riistetään henki tai jotain, mutta siis se on ihan sairasta hommaa. Ihan sairasta hommaa toi, ettei tuommoista niinku oikeasti. Tuo on vaarallista. Varsinkin jos on nuoria lapsia tai jotain muuta. Ja sitten tulee tämmönen karkkijammu. Niin ei toi kyllä niinku, ei tää ei niinku. Tää on aivan käsittämätöntä tää homma. Kyllä niinku, se tietysti jos se ei uskalla taksia tai jotain muuta jatkossa tai jotain muuta, niin kyllä tää vaikuttaa henkisellä puolella. Mä oon aina sitä mieltä, että pitää uskaltaa elää. Eikä tässä voida nyt puhua, niin kuin mummi ennen sanoi, että tää oli Jumalan. Että sen päivät oli luettu mukamas jo tuolla, kun se on syntynyt. Mutta mun mielestä tää ei liity niinku. Tää ei liity niinku siihen mitenkään. Mun mielestä se oli aika niinku. Mummilla oli ne semmoset. Ja sitten kun se oli ihan fanaattista se sen uskontohomma ja muuta, niin mä en tiedä, että voiko tommoseenkin niinku uskontoon, niin voiko ihmisiä aivopestä. Mun mielestä se, että kuuluu kirkkoon, joo, ja on siinä niinku silleen mukana muutenkin, että niinku se on siinä uskossa, mutta ei siitä tarvitse tehdä mitään semmoista fanaattista hommaa, että se menee yli. Semmoinen perusjärki siinäkin, mutta joo, mä en nyt usko tässä tapauksessa, että sillä naiselle oli jo syntymästä niinku lueteltu tää, että se on just siinä. Ja sit se voi olla, että se ajaa kolarin tai se murhataan tai jotain, niin mä en usko siihen hommaan, että se on ihan pilipali juttu ja semmonen. Mut siis muuten joo, niin tää aivan kauhea tapaus tää, et eihän tästä niinku oikein, mä en oikein niinku ymmärrä tätä, mutta kyllä tämä trendi on ollut vähän sellaista nykyään, että tulee kaikkia itsemurhaiskuja väkijoukkoihin. Ajetaan jopa Suomessa. Mutta sitten tämä, kun väkijoukkoihin ajetaan, Ruotsissahan sitä on ilmeisesti tapahtunut jo aika paljon, mutta se rantautuu tuonne Suomeenkin ja sitten ihmisten levottomuus vaan lisääntyy. Kun mitään niin semmoisia ratkaisuja ei saada, että ihmiset vois hyvin. Niin sit sitä ei uskota millään, että vois tapahtua jotain pahaa. Semmostahan se on. Kyllä se sellaista on, että kyllä täällä saa varoa itsekin joka puolella, että kun menee vähän niin kun, se alkaa olla niin yleistä tuolla joka paikalla kauppakeskuksissa tapahtumissa ja muuta, niin siellä ihan avoimesti jo ihmiset, kun niillä on paha olo, niin ne näyttää sitä. Ne on mun mielestä ne on alkanut näyttämään sitä paljon enemmän kuin ennen. Että eihän ne välitä, vaikka siellä olisi jotain muita, niin eihän ne häpeä sitä. Tai muuta. Tai sitten ne on niin aineessa, ettei ne oikeasti ymmärrä siinä vaiheessa enää, että mistä on kysymys. Mutta ei se aineiden piikki, ei voi laittaa mitään, se ei lievennä sitä tekoa, että on ollut aineessa tai humaltuneena tai muuta, niin ei sen piikkiin voi laittaa mitään, eikä se ole mikään syy tehdä mitään pahaa toiselle tai muuta. Että se on ihan naurettavaa homma. Kyllä teoista pitää ottaa vastuu ja ne pitää niin tarkkaan miettiä, että mitä sä teet. Jos sä alat vetää viinaa, älä mene silloin mihinkään sellaiseen paikkaan, jossa tiedät, että käytös voi
muuttua sellaiset, että sä voit vaikka jonkun kuristaa tai muuta. Että. Mutta joo, joka tapauksessa tää Asikkalan tapaus, niin niin raukkamainen teko, että se on väärin, jos se kaveri selvii jollain 5-6 vuodella siitä, niin se on todella väärin. Kyllä se pitää se 12 vuotta istua vähintään kovaa. Ja sen jälkeen, kun se on tarpeeksi ollut siellä pyöreässä huoneessa, niin sitten kun laittaa koko loppuelämäksi johonkin hoitolaitokseen, semmoinen, että ei mahdollisuutta edes koevapauteen. Kyllä näin on. Näin on homman nimi. Näin se on pakko mennä. Muutenhan siinä on tapahtunut vääryys. Kyllä se on näin pakko mennä. Muutenhan se on ihan pelkkää paskaa. Koko homma. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää loppuviikkoa kaikille. Ja kiitoksia kaikille katselijoille ja tilaajille. Jatketaan tätä yhteistä matkaa. Tässähän tulee yhteistä matkaa just 5 vuotta täyteen lokakuussa, että ihan kivastihan tää on mennyt. Ja kyllä nyt edelleen niinku, varsinkin nyt kun tulee talviaika, niin tulee enemmän semmoista vapaa-aikaa, kun ei tarvi, ei ole niinku niitä semmosia työhommia, että pitää juosta koko aika, että se on yleensä toi kevät. Kevät-syksy semmoista, mutta sitten se on koko talvi periaatteessa, kun se joskus jossain marraskuu-helmikuu, niin siinä on hyvä aikaa, niin silloin varmaan paukahtelee paljon, koska silloin on niin kuin jää aikaa siihen ja huonot kelit on tehdä mitään sellaista, mitä niin kuin olisi siinä työhommassa, mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin ikäviin tunnelmiin. Yritetään jaksaa silti kaikki tästä ikävästä tapauksesta huolimatta näihin kuviin ja tunnelmiin.